Koboltti on ratkaiseva raaka-aine modernin elämäntavan mahdollistamisessa aina sähköautojen akuista tuuli- ja aurinkovoimaloihin. Näytämme esimerkillämme, miten kobolttia voidaan tuottaa eettisesti, läpinäkyvästi ja osana yhteiskuntaa toimien. Koboltti on merkityksellinen metalli, jonka valmistuksen harva taitaa. Tuotamme vientiin laadukkaita kobolttituotteita ja siirrämme koboltin jalostamisen taidon yhä uusille sukupolville. Huomioimme ympäristöarvot kaikessa toiminnassamme ja teemme konkreettisia tekoja ilmastonmuutoksen hillitsemiseksi. Noudatamme raaka-ainehankinnassamme OECD:n määrittelemiä kestävän kehityksen vastuullisuusperiaatteita ja arvoketjumme vastuullisuus on varmistettu ulkopuolisen auditoijan toimesta. Rakennamme kestävämpää ja toimivampaa yhteiskuntaa. Saadaanhan tuotteista koboltin avulla kestävämpiä, energiatehokkaampia, toimintakykyisempiä ja elämänkaareltaan pidempiä. Kuulumme Pohjois-Euroopan suurimpaan epäorgaanisen kemian teollisuuden ekosysteemiin, Kokkola Industrial Parkiin, jonka vaikutus sekä alueellisena työllistäjänä että ekologisen yritysyhteistyön edistäjänä on merkittävä. Yhteisö mahdollistaa olemassaolomme ja haluamme jakaa omastamme myös yhteisölle. Olemme sitoutuneet uusien luonnontieteilijöiden kasvattamiseen. Tuemme alueemme yliopistokeskuksen toimintaa sekä paikallisten oppilaitosten opiskelijoita stipendein. Lisäksi tuemme yrityksiä, urheilua, kulttuuria ja hyväntekeväisyyttä sosiaalisen vastuun ohjelmamme mukaisesti. Chervois, kestävää kobolttia Kokkolan tapaan.